muut juoksevat viikkoja ympäri kaupunkia, sinä selviät parissa punaisessa minuutissa. Tule kappaaliin. Meiltä löydät lahjat koko perheellesi. Kaikilta meiltä, kaikille teille, oikein hyvää joulua. Joulupukki. Tulossa ollaan. Kotva sen kestää vielä. Etkä sinä vaan tänä jouluna ole mulle mitään lahjoja ostanut. Älä yritä yhtään kurkkia. En mäkään halua etukäteen nähdä. Kyllä pukki tietää, mitä me tarvitaan. Varmatoiminen Daivo mikroaaltouuni. Vain 6,50. Brownin partakonevalikoimasta tämä verkkokäyttöinen vain 2,79. Philipsin hellän tehokkaat Aqua Wave höyryrullat vain 269. Hyvä on. Odotetaan sitten aattoon. Tehdään mummille pikkujekku. Mummi, tuuks pelaa? Meillä on uusi peli, Brain Bash. Pelataan Brain Bash. Peli 1, taso 1. Uusi elektroninen reaktiopeli. 5 eri peliä, kuka onkaan nopein. Hasta la vista, baby! Nopeat lyö hitaat. Se on Brain Bash. Ihana olla ja odottaa. Mitä? Jouluako? Pehmeään pakettiin ragazzi oloasut. Nyt 129. Vaatehuoneelta. Tullaan, tullaan. Pikku hetki vielä. Kohta ollaan perillä. Kysy radiolinjan joulutarjousta. Etujen arvo jopa 460 markkaa. Presidentti. Tietysti Paulikin. Kaikilla kasvoilla, kuten kaikilla äänillä, on omat piirteensä. Siksi Brown kehitti Flex Integralin, jossa on kääntyvä kasvonpiirteitä seuraava ajopää, kaksoisteräverkko ja integroitu leikkuri, jotka ajavat kaikki partakarvat yhdellä vedolla. Brown Flex Integral. Siinä kaikki. Superhittiä. Love songs hänelle. Nyt Kuluttajalehdessä. Koirien kuivamuonien vertailu, testissä torttutaikinat sekä paljon muuta tärkeää tietoa kuluttajille. Osta omasi R-kioskilta tai tilaa maksuttomasta palvelunumerosta koko vuodeksi vain 95 markkaa. Aina oikean hintaan S-Marketista saa tuoretta laatua. Oikeaan hintaan. Tuoreus, laatu ja oikea hinta ovat ihan lähellä S-Marketissa. Vertaa hintoja ja tule meille. Lelutapuli. Lelutapuli. Citytalossa. Lastenehtoilla. Ollaanko sitä viimeistä päivää töissä? Eihän se siitä kulu!